Tässä on thisisinsider.com tämmöinen uutinen tällaisesta elokuva, kristilliseen noveliin perustuvasta elokuvasta, niin tämä otsikko on Recall in Time, teaches the book's explicit Christian reference and the movie really suffers because of it. Eli The Recall in Time niin kuin nyppii pois tai ottaa pois tämän kirjan niin kuin tämmöisen ehdottoman tai tällaisen kristillisen viittauksen. Eli tämä elokuva, tähän, mihin kirjaan se perustuu, niin siitä poistaa täysin tämän kristillisen linkin ja yhteyden. Ja sitten jatkaa tämä otsikko. Ja tämä elokuva todella kärsii sen tähden. Niin tässä on tämmöinen Disneyn ison budjetin tämmöinen elokuva tästä parhaisten myydystä novellista, A Recall in Time, niin kuin paljon myötäilee tätä novellia, tämä elokuva, mutta siinä se tekee suuren niin kuin muutoksen novelliin nähden. Tämä filmiversio näistä tilanteista tai tapahtumista poistaa täysin Jumalan ja uskonnon. Ja vähättelee tai häivyttää pois tämän keskeisen konfliktin siitä novellista, joka käydään siis pahan ja valon välillä. Niin, vaikka nämä kritiikit jotenkin sanoo, vaikka tässä filmin tavallaan tässä luonnissa suhteessa tähän novelliin, niin kuin tarinassa, on paljon tällaisia kriittisiä virheitä. Että siinä on liian poikkeavaa ja sitten toisaalta liian vähän poikkeavaa. Ja sitten tämän Engelsin uskonnolliset niin kuin kohdat johtaa tähän itse pääongelmaan tai pääasiaan. Niin se johtaa niin kuin tästä tämän, niin kuin tämän niin se johtaa tämän, niin kuin tämän poistaminen johtaa tämmöiseen sekaannukseen tässä kertomuksen tarinan kulussa. Tämmöiseen niin kuin kompastelevaan viestiin. Näistä hahmoista tai näistä, ketkä näyttelee tässä. Laitan tästä ton linkin, niin sitten voi lukea enemmän siitä tästä, kuinka epäonnistunut tämä elokuva on tästä kirjasta, kun ei ole uskollinen sille novellin juonelle ja niille painotuksille. Näin kristinusko yritetään murtaa pois täysin elokuvateollisuudesta ja elokuvista. Sehän oli se Passion of Christ, siitähän Mel Gibson sai hirveitä hyökkäyksiä häntä vastaan, kun hän teki Jeesuksesta elokuvan. Tämä on vähän samaa, että yritetään niin kuin ennalta ehkäistä kristinuskon näkymistä elokuvissa. Niin korruptoitunut tuo elokuvateollisuus on.